Nyt kyllä yksi kyrvän syyllä.
vitun dorka. Kah, no ehto möllykkätä sinullekin. Päivää. Perkele, kun kävi niin, että mä nostin tuossa televisiota, niin selkä jotenkin miksahti. Joo, en tiedä. Niin, jos sä voisit mitenkään kantaa ne tavarat, mutta tuonne kylälle.
Mä näytän, missä mä asun siellä nyt. Kyllä mä maksan sulle oikein hyvin. Kädestä leipää syöt,
kun kaikilla pimeät on yöt. Paljon puhut, teet vähän, kenen usko on tarpeeksi tähän. Uudelleen, uudelleen ja uudelleen, yöt menevät pilalle jälleen. Onko runoutta koskaan tarvittu? Haista Ristovi ja... Senäistä runoista taas tältä yöltä. Kuulemisiin ja oikein hyvää yötä. Tämä on mun kämpöntä, eikö se? Eikö se ole hieno näkymä? Tässä on helvetin matka baariin. Jos kahvia ihan ostamaan. Sehän on niin, että kaikki tuli sisälle. Niin mä en sitten katso niitä paikalta. Kannattaa sinne sisälle paneen kaikkein. Thank you.
Hieno juttu, hei. Hei, tosi hieno juttu. Sä oot kiitos, hei. Ja kuule, jos luen sitä kirjaa, niin mä kyllä ostin. Tuolla tänne. Hyvää iltaa jatkoa. Palataan. Iltapäivä. Läheppä mukkaa, olis kakkua tarjolla? On se saamaton tätä nykyajan nuoriso, kun istuu vaan sisällä. Jos et sinä heti tuu ulos, niin minä kaajan tämän talon.